Tervetuloa. Kiitos. Jatketaan samasta teemasta, mistä puhuimme presidentti Sauli Niinistön kanssa. Eli Yhdysvallat ja Venäjä ovat rakentaneet rauhansuunnitelman Ukrainaan ja Eurooppaan sivuraiteilla kaikesta diplomatiasta huolimatta. Miksi sinun mielestäsi Eurooppa on näin heikko? No, Eurooppa on monessa mielessä ollut heikko jo pitkään, varsinkin taloudellisesti. Mutta tietenkin se, että Euroopalla ei ole painavampaa roolia tässä, on kyllä merkittävissä määrin Euroopan oma vika sikäli, että Eurooppa ei ole pystynyt mobilisoimaan sitä lähinnä taloudellista tukea Ukrainalle, joko omista varoistaan tai sitten näistä jäädytetyistä Venäjän varoista, joka olisi mahdollistanut Ukrainalle voimakkaamman toiminnan sodassa viime parin kuukauden aikana ja samalla olisi antanut Euroopalle sijaan tuolin siinä pöydässä. Miksi näin on käynyt, että Eurooppa ei tämmöiseen kykene edes aseistamaan yhtä eurooppalaista maata vihollista vastaan? No se on pitkä tarina tietenkin. EUsta on taitettu peistä jo pitkään ja tosiasiahan on se, että tämä perusristiriita, että eurooppalaiset eivät ole pystyneet sopimaan siitä, onko EU se alkuperäinen itsenäisten valtioiden liitto, josta ei tule liittovaltiota vai pyritäänkö sitä federalisoimaan. Ja tässä välimaastossa on ollut vaikea elää, koska ei ole sääntöjä sille, että millä lailla toimitaan kunnolla yhdessä. Ei ole sääntöjä, jotka pakottavat päätöksentekoon. Ja toisaalta on monta EU-maata, jotka eivät edes halua lähteä. Ehkä jopa useimmat EU-maat eivät halua lähteä siihen suuntaan. Tuossa äsken kysyin presidentti Niinistöltä, että mitä hän pitää EUn funktiona. No, Suomessa olemme tottuneet pitämään sitä tämmöisenä onnistuneena rauhanprojektina ja ainakin jollain lailla myös etuja tuovana talousunionina. Mikä sinusta on EUn funktio Suomelle tällaisena kuin se nyt on? No tavallaan pitäisi aloittaa sanomalla, että ehkä EU nyt ei ole ollut niin onnistunut rauhanprojekti siinä mielessä, että se ei näytä pystyvän ylläpitämään rauhaa ulkorajoillaan. Ukraina toki ei ole EUn jäsen, mutta se on kuitenkin useamman EU-valtion rajanaapuri. Minun mielessäni EUn suuri menestystarina on taloudellinen. Se on sisämarkkinoiden kehitys, se on rajojen tulli- ja vastaavien muodollisuuksien poistaminen, se on yhteisvaluutta ja joukko muita asioita. EU on taloudellinen unioni ja siinä se on menestynyt, siinä se on tärkeä ja sellaisena sen pitää säilyä. Sitten EU on rakennettu tällaista poliittista ylärakennetta, parlamentti mukaan lukien, joka istuu aika huonosti pelkkään talousunioniin. Ja sitä EUn itse täytyy harkita, pitäisikö sitä muuttaa. Millaisena näet sen, että miten EU palvelee tällä hetkellä Suomea sellaisena kuin se nyt on? No se tarjoaa Suomelle sisämarkkinat ja se on erittäin suuri asia. Se tarjoaa myös Suomelle ja Suomen kansalaiselle helppoa liikkumista ja asumista yhtenäistetyttä, ainakin jotenkuten yhtenäistetyt pääomamarkkinat ja työmarkkinat. Se on Suomelle erinomaisen tärkeää. Täytyy muistaa, että me olemme viimeinen bussipysäkki siellä niin kuin EUn laitamailla. Jatketaan Suomen asioista. Suomi on ainoa EU-maa, jonka talous on pakkasella. Kasvua on etsitty kohta 20 vuotta. Muut EU-maat ovat sen löytäneet, Suomi ei. Minä en usko tähän negatiiviseen puheeseen. Mä näen edelleenkin paljon hyviä merkkejä Suomen taloudessa. Minä näen, miten suomalaiset yritykset myöskin samaan aikaan menestyy. He uskovat tulevaisuuteen, uskokaa tekin. He tekevät joka päivä tekoja, jotta yritykset pärjää, voi pitää työllistään kiinni tässä ajassa, missä aidosti meidän keskeiset vientimarkkinat ovat epävarmuuden tilassa. Mutta me olemme aidosti pistäneet asioita kuntoon ja nyt me teemme yksi kerrallaan tekoja, sillä teot ovat toivoa, niin sellaisia asioita, joilla me saadaan Suomeen investointeja. Että pääministeri siinä jopa vähän kiihtyi. Orpo on kunnostautunut pitämällä yllä tämmöistä toivopuhetta, tsemppipuhetta, sitä riittää. Mikä merkitys toivotaan puheella on? No ensin on kai sanottava, että se kuuluu vähän niin kuin viranhoitoon, eikö totta? Uskottaa älä, niin taloustieteilijöiden keskuudessa keskustellaan erittäin monimutkaisella ja vähän matemaattisella tavalla siitä, miten paljon ihmisiä pystyy niin kuin ohjaamaan tai johtamaan harhaan tai synnyttämään niissä mieltymyksiä, joita niillä ei muuten olisi. Ja sitten on yksi koulukunta, joka sanoo, että
jota kutsutaan yleensä rationaalisten odotusten koulukunnaksi, joka sanoo, että niin kuin kaikkia ihmisiä ei voi samaan aikaan huijata ja näin päin pois. Ja sitten on niitä, jotka uskovat siihen, että ihmiset voivat olla irrationaalisia vähän pidemmällä aikavälillä. Mutta jätetään talousteoria sivuun ja mun mielestä todellisuus on näyttänyt, että tämmöinen optimismipuhe, jolla ei ole hirveän paljon katetta, se ei toimi erityisen hyvin. Viimeksi eilen valtiovarainministeriö tuli julkisuuteen ja sanoi, että näkymät ovat synkempiä kuin mitä ollaan arvioitu ja mallissa on jotain vikaa ja tässä on joku tekijä, jota emme tunne ja tästä syystä nyt tulee olemaan synkempää kuin mitä luvattiinkaan. No mennään tähän, mitä Mikko Spolander, VM:n kansantalousosaston päällikkö sanoi. Hän todella sanoi Helsingin Sanomissa niin, että ministeriö joutuu alentamaan loppuvuoden Suomen talouden kasvuennustetta. Sitä samaan aikaan muualla korjataan ylöspäin. Ja todella tämmöinen näkymätön jarru, jokin tekijä siellä on, josta ei ole täyttä varmuutta, että mikä se on. No mikä se voisi olla? No taloudelliset mallit on rajallisia. Ne ei kuvaa kaikkea. Niistä on pakko jättää asioita pois, koska muuten ne ei ole matemaattisesti ratkaistavissa tai niille ei ole dataa tai jotain muuta. Ja siitä mallista puuttuu kyllä aika monta tekijää todellisesta maailmasta, joten tämä jarru voi kyllä olla moniakin asioita. Mutta sen pitää olla tehokas. Sen pitää olla iso tekijä. Joo, ja niitäkin on monta. Ja se, mitä minä olen julkisuudessa nostanut esiin, on se tosiasia, että tästä maasta on lähtenyt pääomia, täältä on lähtenyt ihmisiä ja täältä lähtee koko ajan niitä molempia, koska tämä maa ei pysty tällä hetkellä atrahoimaan niitä. Näit itse tuossa, miten pääministeri puhui siitä, että saadaan tähän maahan investointeja. Niitä ei ole saatu, johtuen pitkälti siitä, että täältä on lähtenyt pääomia muualle ja täältä on lähtenyt ihmisiä muualle siksi, että meidän ympäristömme ei ole kilpailukykyinen. Mennään investointeihin kohta, mutta mikä merkitys mahtaa olla semmoisella asialla, että puhutaan jatkuvasti tätä tsemppipuhetta ja toivopuhetta ja sitten toisaalla puhutaan siitä, että lisäsopeutustarve on 10 miljardia ja puolustusmenojen kasvu on 11-14 miljardia, joka tarkoittaa taas lisäsopeutuksia. Sitten kun näitä laskee yhteen, niin ne miljardit vaan vilkkuu ja vilisee silmissä ja kotitaloudet eivät uskalla kuluttaa. No en nyt tiedä, onko kotitalouksien kulutus jäänyt nyt pitkälle siitä, mitä niin kuin ennusteet alun perin näyttivät. Se, että jatkuvasti hehkutetaan parempaa niin kuin lähitulevaisuutta ja sitten osoittautuu, että näin ei sitten käykään. Tietenkin se syö luottamusta ja uskottavuutta, mutta jos mä sanon olla vähän ilkeä sinun ammattikunnalle, niin kyllä toimittajakunta on tehnyt tätä enemmän kuin poliitikot. Mitä olemme tehneet väärin? Te olette hehkuttaneet. Joka ikinen pieni positiivinen uutinen on niin kuin lyöty suurilla otsikoilla ja se tosiasia, että Suomen talous edelleenkään ei tuota erityisen paljon kasvua tai ei yhtään mitään kasvua. Se jää usein sinne niin kuin alaviitteen rooliin. No itse en nyt ota tätä kritiikkiä vastaan. No sinä et ole taloustoimittaja, sä et kirjoita näitä, sä teet näitä isompia juttuja, mutta tosiasia on ollut se, että tämä ajatus siitä, että meidän pitää hehkuttaa niin kuin sitä, että alkaa mennä paremmin, niin se ei ole toiminut erityisen hyvin. No ei se ole toiminut ja kun katsoo Eurostatin tilastoa 3. vuosineljännekseltä tänä vuonna, niin se kertoo, että Suomi todella oli ainoa EU-maa, jonka talous supistui. Ruotsin talous kasvoi 2,4%, Puolan 3,7%, Irlannin lukua ne kehtaa edes sanoa. Ensi viikolla selviää, onko tämä viimeinenkin neljännes miinusmerkkinen. Miksi Suomi on ainoa? Ensinnäkin on tärkeää, että pari vuosineljännestä siinä, että tänne eivät sinällä merkitse. Koko vuosi? No koko vuosikaan ei merkitse. Meillä on 18. No sanotaan 18 on se täsmällinen luku, mutta sinne päin. Ja se on se suuri probleema. Me emme ole tekemissä suhdanneongelman kanssa. Ja tämä on asia, josta ollaan keskusteltu monta kertaa ja olen yrittänyt joskus itsekin, kun tilaisuus on tullut, huomauttaa, että tämä ei ole suhdanneongelma. Suhdanteet eivät kestä 18 vuotta. Tämä on rakenneongelma. Ja nyt tavallaan ylijohtaja Spolander tämä vahvistaa ja sanoo, että tässä on nyt joku ihmeellinen tekijä niin kuin tässä yhtälössä, jota he eivät ymmärrä. Eli joku rakenteellinen asia, joka merkitsee sitä, että heidän mallinsa ennustaa väärin. No ne rakenteelliset tekijät, joita aina tarjotaan tässä kohtaa, ovat se, että Nokia meni menojaan, metsäteollisuudessa rakennemuutos ja jäykät työmarkkinat. No tähän olen sanonut jo monta kertaa, miksi en ota sitä kritiikkiä vastaan, että en osta tätä selitystä enää. Sekään ei enää päde,
kun puhutaan 18 vuodesta? No meitä on tässä kaksi. Minäkään en osta tätä kritiikkiä. Olen useasti sanonut, että Nokialla voi ehkä selittää 5 ensimmäistä vuotta tästä, mutta mikä tahansa jotenkuten toimiva markkinatalous korjaa 5 vuodessa resurssiallokaationsa sellaiseksi, että niillä samalla resursseilla tehdään jotain muuta kuin kännyköitä, eikö totta? Metsäteollisuuden osalta ei siellä ole mennyt huonosti. Itse asiassa nyt siis Ukrainan sodan käynnistyttyä, niin tämä raaka-aineongelma on muodostunut aika suureksi, mutta se on sitten niin kuin lisätekijä tässä surullisessa yhtälössä. Se suuri probleema on se, että Suomi ei vedä puoleensa rahaa eikä ihmisiä, vaan päinvastoin työntää niitä jonkin verran pois. Ja se on se, joka puuttuu siitä mallista, koska ekonomistit eivät ole tottuneita käsittelemään maailmaa, jossa muut kuin tavara- ja rahavirrat tai niin kuin pääomavirrat liikkuvat rajojen yli. Ihmisten liikkuminen rajojen yli on ekonomistien malleilla aika yllättävää ja varsinkin niin kuin varakkaiden ihmisten, kapitalistien liikkuminen rajojen yli, se vasta on taloudelliselle mallille yllättävää. Suomi on nuori kapitalistinen talous, jos on ollenkaan. Ollaanko me kapitalistinen markkinatalousmaa vieläkään? Siitä voidaan viettää niin kuin ilta keskustelemassa. Tietenkin Suomi on markkinatalous, se on totta. Mutta missä määrin me ymmärrämme tämän markkinatalouden perusluonnetta, siitä voidaan keskustella pitkään. Yksi hyvä esimerkki siitä on tämä viime päivinä velonnut verokeskustelu. Eihän talouden keskeinen tavoite ole tuottaa maksimaalinen määrä verotuloja, vaan sen tavoitteena on tuottaa maksimaalisen määrän niin paljon kuin mahdollista hyvinvointia. Ja se on aika lailla eri asia kuin verotulot. No, puhutaan siitä kohta, mutta en malta olla niin kuin tarttumatta taannoisiin puheisiisi. Turussa sanoit tekoälyseminaarissa siellä, että Suomea ovat johtaneet idiootit. Mitä tarkoitit? Miksi sanoit niin? No se oli semmoinen geneerinen idiootit. Siis en millä lailla takaisin. Mä voin kerrata sen kuinka monta kertaa tahansa. Puhuin englantia sitä paitsi. Ja jolla mä viittasin siihen, että täällä on tehty todella tolloja päätöksiä. Siis täällä ollaan korotettu veroja, täällä on valtavasti kasvatettu julkisia menoja ja täällä ollaan jätetty rakenteelliset uudistukset tekemättä. Tämä on hyvä yhteenveto. Miksi? Hallituspohjasta riippumatta tämä tuntuu. Onko tämä nyt se näkymätön jarru? No osa siitä varmasti on näkymätöntä jarrua tässäkin se, mutta periaatteessa siinä mallissa, jota valtiovarainministeriö käyttää, pitäisi olla Suomen talouden rakenne oikein edustettuna, joten olen vähän yllättynyt tavallaan, jos tämä todella olisi se näkymätön jarru. Mä uskon enemmän tähän mun omaan selitykseeni. Tilannehan on ihan niin kuin selkeästi se, että me olemme alisuoriutuneet merkittävästi koko tänä kautena. Jos sä kysyt, ketkä tässä on mokanneet, niin voin niin kuin nostaa esiin 2 asiaa, jotta sä saisit vauhtia keskustelulle. Ensimmäinen niistä on tietenkin Jyrki Kataisen hallituksen ohjelma, ja se ei ollut yksinomaisesti Jyrkin, se ei ollut edes pääasiallisesti Jyrkin vika, vaan se oli sosiaalidemokraattien ja Eero Heinäluoman diktaatti, koska se hallitusneuvottelut, jos muistat sen vuonna 2011, pyöri tällä lailla. Se oli katastrofaalinen ohjelma, jolla korotettiin veroja ja kasvatettiin julkisia menoja just silloin, kun ei olisi pitänyt sitä tehdä, ja eikä muutenkaan pitäisi sitä tehdä. Tämä on toinen niistä, ja sitten tietenkin yleisemmin niin kuin tunnustettu moka oli sekä Rinteen ja varsinkin Marinin hallituksen, sehän oli sama hallitus, varainkäyttö, joka oli niin kuin 4 standardipoikkeamaa järkevästä. 41 miljardia menoja lisää ja niistä sitten huomattava osa pysyviä. Se oli se Marinin hallituksen saldo, mutta se peruskysymys, jonka jo kysyn uudestaan toisella tavalla, että miksi poliitikot toimivat näin Suomessa hallituspohjasta riippumatta? Poliitikot toimivat aina sillä lailla, ne rakastavat tietenkin menojen kasvattamista silloin, kun siinä on mahdollisuus. Ja siksi me tarvitsemme mekanismeja, joka mutta ei ne muualla toimi näin, koska niitä... Kyllä ne muualla toimivat ihan samalla lailla, mutta esimerkiksi Ruotsissa tämmöinen velkajarrutyyppinen mekanismi on ollut paikalla jo 4. vuosisadan, en muista täsmälleen, koska se tuli 20 vuotta joka tapauksessa. Ja muualla maailmassa on konstitutionaalisia, jopa perustuslakiin rakennettuja mekanismeja, joka tekee vaikeaksi kasvattaa julkisia menoja tai nostaa veroja. Nykyisen hallituksen ohjelma on kuitenkin kuin elinkeinoelämän pelikirjasta suoraan. Kuinka pitkälle se riittää jatkossa? No se on kyllä elinkeinoelämän tämmöinen minimalistinen pelikirja. Eli siellä tehdään ihan oikeita asioita, mutta niitä tehdään hirveän niin kuin aivan liian vähän. Ja kun olen sanonut tämän joillekin ministereille ja muille päätöksentekijöille, niin ne myöntävät tämän. Mutta sitten ne sanoivat, että muu ei ole poliittisesti mahdollista. Eli tullaan takaisin siihen sinun kysymykseen, että miksei Suomessa ole poliittisesti mahdollista tehdä suuria asioita. Suuria asioita tässä maassa taloudellisesti tehtiin viimeksi vuonna 1992.
Puhutaan siitä myöhemmin. Se oli se Ahon hallituksen suuri verouudistus. Tiedän, että haluat veroista puhua, mutta nämä investoinnit, mistä se johtuu, että raha ei löydä Suomeen? Onko se vain verotuksesta kiinni? Tai mistä johtuu, että kaltaisesi lähtevät? Mä oon sanonut jo yhden näistä. Me ollaan viimeinen bussipysäkki. Pidetään se ensinnäkin mielessä. Meillä on ilmasto, joka on hyvä vain yhteen asiaan, eli datakeskusten viilentämiseen. Muuten se ei ole erityisen attraktiivinen, varsinkaan ei niin kuin inhimilliselle pääomalle. Ja sitten olemme keksineet rakentaa verotuksen, jossa on vähemmän poikkeuksia, joka ensinnäkin on raskaampi kuin muualla ja sillä on vähemmän poikkeuksia kuin juuri missään muualla. Ja meillä on heikoimmat niin kuin ympäristöedellytykset ja sen päälle me olemme rakentaneet ehkä tylsimmän mahdollisen niin kuin ylärakenteen verotuksesta. Ruotsi voittaa Suomen investointimaaottelussa. Siellä on vähän samanlainen ilmasto. Onko Ruotsin verojärjestelmä niin paljon parempi tässä suhteessa? Se on valtavasti toinen kuin Suomi. Mä oon itse ruotsalainen, niin kuin varmasti muistat. Muistan. Millä tavalla se on niin paljon parempi? No se on monia asioita. Ensinnäkin sieltä on otettu kaikki varallisuusperintö- ja lahjaverot pois. Demarit otti ne pois. Ruotsin demarit on tässä niin kuin ne, jotka on olleet kaukaa viisaita, jos näin haluaisin sanoa. Siellä on myös erinomaisen monta pienempää sääntöä. Siellä esimerkiksi miten tavallisen kansalaisen pitkäaikaissäästämistä, eli joko rahasto- tai henkivakuutussäästämistä verotetaan. Sillä on aivan oma sääntö, joka on erinomaisen paljon edullisempi ihan tavallisille ihmisille kuin Suomessa. Ja tätä listaa voi jatkaa. Siellä on rakennettu valtavan määrä poikkeuksia, jotka niin kuin edistävät pääomamuodostusta ja investointeja ja niin kuin sanoin, helpottavat perheyritysten sukupolvenvaihdoksia ja vastaavaa. Ja edelleen se sama peruskysymys, että miksi näin on? Missä se perussyy on, että Suomessa tätä ei tehdä? Suomi ei tätä kapitalismia ymmärrä samalla tavalla kuin se Ruotsissa ymmärretään. Ruotsalaisille demareille koitui loppujen lopuksi onneksi se, että ne sai hallita niin pitkään ja tehdä niin suuria virheitä, kun ne vielä Olof Palmen aikana tekivät. Ja kun sitten Ingvar Carlsson tuli valtaan, niin alkoi Ruotsin demaripuolueessa ennen kaikkea valtiovarainministeri Kjell-Olof Feldtin johdolla iso debatti siitä, jossa yksi elementti oli tällainen hälften kvar, eli että marginaaliverot ei saisi olla yli 50%, mutta siinä oli paljon muutakin. Demarit kävi tätä läpi ja tulivat yhteen ajatukseen. Niin kuin ja se oli se, että kapitalismi on vaikea pyörittää ilman kapitalisteja. Ruotsista oli lähtenyt 40 000 varakasta ihmistä vain Englantiin tänä pitkänä sosiaalidemokraattisena valtakautena. Ja vuodesta 2000 eteenpäin tai vuodesta 90 jotakin eteenpäin, ne alkoi muuttaa takaisin. Hyvin suuri osa niistä on muuttanut takaisin. Mikä saisi sinut muuttamaan takaisin Suomeen? Millainen muutos? No, mä oon huono esimerkki siksi, että mun lapset ja lapsenlapset asuu maailmalla. Ja varsinkin vaimoni haluaa tavata lapsenlapsia niin usein kuin mahdollista. Mä oon niin kuin epätodennäköinen keissi tässä suhteessa, mutta jos mä puhun vertaisistani, niin tietenkin kyse on siitä, että ensinnäkin, varsinkin jos tulee minun ikään, niin perintö- ja lahjaverotuksella on suuri merkitys, eikö totta? Mutta yleisemmin verouudistus, joka vie Suomen verojärjestelmään edes niin kuin lähemmäksi Ruotsin järjestelmää. Nyt täytyy muistaa, että Ruotsi ei ole mikään niin kuin veroparatiisi. Se on sosiaalidemokraattinen hyvinvointivaltio. Kun hyvinvointivaltioon nyt tässä mentiin, niin katsotaan insertti. Tällä viikolla hallitus antoi eduskunnalle lakiesityksen julkisen talouden hoitamisesta. Valtiovarainministeri Riikka Purran puheesta ei kuulla toivo, kuten pääministerin puheesta, vaan ennemminkin epätoivo. Iso kuva kaikessa yksinkertaisuudessaan valitettavasti on, että olemme rakentaneet vuosikymmenten kuluessa liian suuren sosiaalivaltion, jonka menotarpeet mitoitettiin Nokia-klusterin huumavuosiin. Tuo huuma oli, hyvät kuulijat, kuitenkin kangastus, eikä raha lisääntyneisiin ja kasvaneisiin etuihin, oikeuksiin ja tukiin yksinkertaisesti riitä. Varsinkaan näillä turvallisuus- ja puolustustarpeilla ja tällaisella väestökehityksellä. Melko synkkää puhetta. Valtiovarainministeri puhui siinä suoraan. Mikä on sinun käsityksesi siitä, että mihin suomalainen hyvinvointivaltio päätyy nykyisellä tahdilla? Jos nykyinen tahti tarkoittaa niin kuin vain lineaarista ekstrapolaatiota, että jatketaan samaan suuntaan. No niin, jos ei se suunta käänny
kun se ei ole kääntynyt 18 silloin sinä tiedät vuoteen. itsekin, minne se joutuu. Siitä tulee katastrofi. Siitä tulee Kreikka-tyyppinen konkurssi sillä erotuksella, että Suomessa on niin kylmää, että kukaan ei lähde ulos toreille polttamaan autoja turhan päälle. Mutta tietenkin käännöksiä tapahtuu ja mun täytyy vaan sanoa, että mä en ollut nähnyt tuota Riikka Purran puhetta ja täytyy sanoa, että en olisi osannut itse tiivistää tuota paremmin kuin hän. No hyvinvointivaltion ytimessä on sosiaalipolitiikka. Mennään sinne verotukseen vähän myöhemmin vielä. Niin mitä ne ovat ne suomalaisen hyvinvointivaltion virheet ja onnistumiset, kun sosiaalipolitiikasta puhutaan? Kyllä tärkeintä. Siis Suomessa aloitetaan aina keskustelu sosiaalipolitiikasta niin kuin se olisi nollasumma peli, niin kuin jaetaan jotain kiinteätä pottia. Meidän täytyy muistaa, että se ei sitä ole. Vielä 70-luvulla puhuttiin Suomessakin kakun kasvattamisesta. Sosiaalipolitiikka vaikuttaa kannustimeen. Se, kuinka paljon sulle maksetaan siitä, että sä et tee työtä, vaikuttaa siihen, minkälaisen työn sä otat vastaan, eikö totta? Ja tämä tarkoittaa sitä, että jos me rakennamme sosiaalipolitiikan niin kuin huonosti kannustavaksi, niin se tulee kamalan paljon kalliimmaksi kansakunnalle, kuin jos se on kannustava. Me olemme tässä maassa puhuneet tämmöisestä niin kuin kansalaispalkkaperustili, universal credit-tyyppisistä sosiaalipoliittisista ratkaisusta ja ollaan otettu pieniä askelia siihen suuntaan. Meillä on pakko päästä järjestelmään, jossa ihmisiä kannustetaan muullakin kuin jonkun sosiaalityöntekijän niin kuin kilteillä sanoilla palaamaan työelämään. Se on osittain niin kuin kovaakin tekstiä. Siinä tarvitaan sekä keppiä että porkkanaa. Mutta suomalaisten täytyisi oppia ymmärtämään, että tämä ei ole niin kuin peli, tämä ei ole nollasumma peli, vaan jos me järkeistetään esimerkiksi sosiaalipolitiikkaamme, niin tämä kakku saadaan kasvamaan. Ja kun se kasvaa, niin siellä on kaikille jotakin. Nyt näyttää siltä, kuin tätä hyvinvointivaltiota jotenkin pelastettaisiin niiden kaikkein köyhimpien rahoilla siinä mielessä, että toimeentulotukea on leikattu, työttömyysturvaa on leikattu samaan aikaan, kun verotusta kuitenkin on helpotettu niin, että se kaikkein rikkaimpien oloa helpottaa entisestään. Niin miten tämä nyt? Nyt sä käyt prikulleen sitä keskustelua, joka mä sanoin, että ei pidä käydä, koska tässä on just se ongelma, että me aletaan keskustella, kuka saa mitäkin. Ja sitä keskustellaan staattisesti, eli tässä hetkessä. Se keskeinen ominaisuus sosiaalipolitiikassa, että se vaikuttaa ihmisten kannustimeen, joka kuulostaa ehkä fraasilta, ihmisten haluun, kykyyn tai tarpeeseen tehdä työtä, tehdä jotain järkevää. Ja se on se kriittinen asia siinä. Me tarvitsemme uudistuksia, jotka kasvattaa meidän tehtyjä työpäiviä ja työtuntejamme. Niin sitä kautta kasvaa kakku. Juuri näin. Moni työtön tuskastuu siihen, että pitäisi tehdä enemmän töitä. Vastakysymys on, että mitä töitä, kun töitä ei saa vaikka kuinka hakea. No silloin sä tuut siihen toiseen osaan sitä yhtälöä. Tietenkin voi sanoa, että jossain määrin tämä liittyy sosiaalipolitiikkaan, koska ei niitä töitä välttämättä omalta paikkakunnalta, varsinkin jos se sijaitsee metsäteollisuuspaikkakunnalla tai jotain vastaavaa, välttämättä löydy. Eli tarvitsisi vähän muuttaakin. Ja mä ymmärrän, että se voi olla vaikeaa, mutta se on välttämätön osa tätä. Toiseksi, kun sanot, mistä saa töitä, niin tietenkin silloin me tulemme pääministeri Orpon kysymykseen investoinneista. Ja silloin me päädymme verotukseen, koska meidän täytyy synnyttää kannustimia investoida, eli tehdä Suomi investointikohteena kilpailukykyisemmäksi verrattuna meidän kilpailijamaihin. Okei, mennään sitten sinne verotukseen. Suomi on lähihistoriassaan ponnistanut ylös syvästä lamasta. Se oli silloin 1990-luvulla. Mainitsit vuosiluvun 1992 ja niillä paikkeilla nousi Nokia ja Esko Ahon hallitus teki suuren verouudistuksen. Miksi? Miten Ahon verouudistus sysäsi kasvun käyntiin? Ensin minun täytyy sikäli korjata, että 92 mentiin vielä roimaa vauhtia alaspäin taloudesta. Joo, se tuli vähän myöhemmin, mutta se oli pikkujuttu. Nythän aina kun sanotaan Ahon verouudistus, niin ystävä Erkki Liikanen huomauttaa, että se oli hän, joka teki sen alkuuudistuksen jo edellisen hallituksen aikana ja todettakoon tämä. Mutta sitten se kokonaisuudessaan niin kutsuttu avoir fiscal-järjestelmä astui voimaan 1. tammikuuta 1993. Eikö totta? Ja sä kysyt, mitä erikoista? Tämä on niin kuin myyttinen, kun sä kysyt varsinkin sanotaan kokoomuslaisilta tuolla Kehä kolmosen ulkopuolella. Avoir fiscal on semmoinen niin kuin myyttinen ilmiö. Ja tavallaan se on totta. Tällä hallituskaudella hallitus on nyt päättänyt alentaa yhteisöverotusta 2 %. Verrataan sitä avoir fiscaliin.
Ennen avoir fiscalia, siis ennen vuotta tätä uudistusta, joka alkoi vuonna 1989 ja loppui 1993, ennen sitä suomalainen yritys maksoi kiinteätä 57%, oikeastaan ei, 39 plus kuntavero, noin 56-57% veroa tuloksestaan. Sitten jäljellä olevasta 44%, jossa jaettiin osinkoina sen yhtiön omistajille, niin se omistaja, joka sai sen osingon, maksoi siitä marginaaliveroasteen mukaista veroa, koska ei ollut eriytettyä pääomatuloveroa, joka usein oli noin 70%. Joten 30% 44% on niin kertaluokkaa 15% jäi käteen tästä yrityksen tuloksesta. Eli tosiasiallisesti ennen avoir fiscalia Suomen yritysten tulosta siitä vietiin 85% veroina ennen kuin se tuli omistajille. Tämän yhden uudistuksen myötä tuo 85% tippui 25%. Se oli verouudistus. No. Se on semmoinen, joka panee vauhtia rattaisiin. 2 prosenttiyksikköä ei tee juuri yhtään mitään. 2 prosenttiyksikköä kuulostaa vähän vähältä, kun sen noin selität. Mitä nyt tarvittaisiin? Onko mahdollista tehdä jotain yhtä radikaalia, yhtä toimivaa, vaikuttavaa? Jos ollaan realistia, niin vastaus on ei. Ja se johtuu tietenkin meidän valtiontalouden huolista, joita meillä toki oli vuonna 1992, mutta silloin tilanne oli sen verran desperaatti, että tehtiin tämä varsin fiksu ratkaisu. Mä pelkään, että me joudumme toimimaan vähän enemmän kuin ruotsalaiset. Ja se tarkoittaa sitä, että meidän täytyy olla valikoivia ja täsmentää, niin kuin käyttää täsmäverotusuudistuksia, uudistaa verotusta siellä, missä sillä on suurin merkitys talouden kasvun kannalta. Se ikävä puoli tässä on se, että se on vielä enemmän sitä, mitä sinä yritit kritisoida, eli sitä, että tulonjakomielessä se tulee olemaan vieläkin vaikeampaa poliittisesti. No tässä nyt on esimerkiksi Vasemmistoliitto kaavaillut miljonääriveroa Suomeen ja kuvittelee ja laskee, että sillä saataisiin miljardi lisää rahaa valtion kassaan. Sinua hymyilyttää. Miksi? Miljardi nyt ei ole hirveän iso raha ensinnäkin. Ja toiseksi, jos sillä ajetaan pois edes 100 miljonääriä täältä, niin siinä menee suunnilleen saman verran sitten niin kuin heidän verotuloistaan. No sano, niin mikä saa heidät palaamaan. Tässä on nyt moneen kertaan olet sanonut, että täältä lähtee ihmisiä pois. Siis pääomaa lähtee rikkaiden ihmisten mukana, ehkä aivovientiä myös. Niin miten se estetään? Millaisella verouudistuksella? Me rakennetaan kilpailukykyinen verotus. Niin. Useimmat suomalaiset itse asiassa niin ihmeelliseltä kuin se voi vaikuttaa, kun tänne tulee ja tuon ilmastoon menee, haluavat asua Suomessa. Ne pitävät tästä maasta monesta syystä, johon meillä ei ole aikaa nyt mennä. Ja se merkitsee sitä, että ei meidän tarvitse olla dramaattisen niin kuin kilpailukyky. Ei meidän tarvitse rakentaa Luxemburgia tai Irlantia tänne. Ei se sinällään huono ajatus harkita sitäkin. Nalle, sä puhut niiden ihmisten kanssa, tunnet ne ihmiset. Sä sanoit, että sä et palaa, mutta monet kaverit, niistä palaa. Mikä saa heidät tulemaan? Minkälainen verouudistus? Mitä veroja pitää laskea? Sinun täytyy, ensinnäkin täysin selvä, sinun täytyy ottaa ne, mitä Ruotsi on tehnyt, eli perintö- ja lahjavero pois. Se on hirveän tärkeää, varsinkin niin kuin mä sanoin tuossa aikaisemmin, kun sä tuut vähän ikättyneempää porukkaan, koska sen painoarvo on erittäin suuri. Toiseksi sun täytyy luultavasti tehdä semmoinenkin uudistus, että sä rakennat jonkun tämmöisen niin kuin superluokan osakesäästötilin, jonka voi tehdä osakeyhtiölain ja verolain pienillä muutoksilla, että sä voit rakentaa Suomeen holding-yhtiön, joka niin kauan kun ne rahat pysyy siinä yhtiössä, niin niitä ei veroteta. Sitä voi myös kutsua Viron malliksi, jos haluaa. Siinä on erilaisia variantteja. Perintö, lahjavero, Viron malli. Tässä olisi niin kuin erittäin rautainen alkupaketti. No olet esitellyt tätä varmaan poliitikoillekin. Minkälaisen vastaanoton ajatukset Yleensä hirveän hyvin, mutta poliitikot ei ole verotuksen asiantuntijoita. Ja kun selittää, miten esimerkiksi tämmöinen niin kuin yhteisöverolain muutos tapahtuu, niin se menee ikävä kyllä hirveän usein heiltä ohi. Ne niin kuin tajuu, että siellä on jotain hyvää, mutta ne ei ymmärtänyt sen yksityiskohtia. Ja se probleema on se, että varsinkin valtiovarainministeriön vero-osasto katsoo tehtäväkseen puolustaa joka ikistä veropenniä, joka niillä on, miettimättä alkuunkaan niiden veromuotojen kannustinvaikutuksia. Ja tämä tarkoittaa yksinkertaisesti sitä, että me ajetaan hirveän usein seinään virkamiestasolla. Pakko kysyä yleisökysymys tähän verotukseen ja miljonääreihin liittyen. Suomessa on hyvin menestyvä peliala ja tekoälyn ja sen sovellusten kehittäminen on luonut useita nuoria teknomiljonäärejä, jotka sanovat maksavansa veronsa mielellään Suomeen ja sitten te vanhan koulukunnan miljonäärit, sinäkin, muuttavat pois
Suomesta. Yleisö kysyy, ja kerrottakoon sekin, että yleisökysymyksiä tuli tähän haastatteluun ennätysmäärä tänä syksynä, eli olet hyvin kiinnostava vieras kansalaisten mielestä. Niin miten kommentoit tätä teknomiljonäärien ja vanhan koulukunnan miljonäärien erilaista suhtautumista veronmaksuun? Ja tämä on yleisökysymys. Joo, tämä on hyvä. Ensinnäkin mä viittaan taas kerran siihen ikäjuttuun. Teknomiljonäärit on 35-vuotiaita, me ollaan 65+-vuotiaita ja silloin tietenkin perintö- ja lahjaverotuksen painoarvo on paljon suurempi. Jälleen kerran. Yes. Sitten ehkä sanoisin, että näitä iloisia veronmaksajia on Suomessa ainakin julkisuudesta laskien 2 tai 3. Niitä teknomiljonääriä on kuitenkin paljon enemmän. Ja kun vielä näistä 2-3, mä tiedän, että tästä mä joudun vaikeuksiin, mä sanon, kun mä nyt vähän luulen, että ne kaunistelee totuutta. Kukaan ihminen ei iloisesti maksa veroja. Koska tietenkin, jos sä haluat harjoittaa hyvän tekeväisyyttä, niin paljon kivampaahan se on, jos sä saat itse valita ne kohteet, kun et sä annat jonkun valtiovarainministeriön virkamiehen päättää ne. Ei kukaan maksa iloisesti veroja. Me tehdään kaikki myös hyvän tekeväisyyslahjoituksia ja me voitaisiin tehdä niitä enemmän, varsinkin jos ne olisi verotuksessa vähennyskelpoisia. Joten tämä on tietenkin pitkälti hölynpölyä. Plus, että jos mennään vähän tämän julkisuustutkan alapuolelle ja katsotaan, minne ne teknomiljonäärit on, niin aika paljon niitä on alkanut kerääntyä tuonne Välimeren rannoille. Onko näin? Mm-hmm. No suomalainen tekoälyguru, yrittäjä, työelämäprofessori Peter Sarlin rikastui myymällä yrityksensä Silo AI:n Nvidialle, joka on maailman arvostetuin yritys, ja tästä kaupasta saamia miljoonia hän on käyttänyt tekoälyprofessuurien perustamiseen. No, se on ehkä sitä hyvän tekeväisyystyötä sitten. Mikä merkitys Sarlinin kaltaisilla toimijoilla on Suomen menestyksellä? Hirveän paljon. Ja se on hirveän kiva, että meillä on, mä tunnen hänet henkilökohtaisesti ja niin kuin mä tunnen näitä muitakin, en ehkä niin läheisesti kuin Petteri. Ja tässähän tietenkin on Suomen tulevaisuus. Mutta se tylsä puoli tässä tulevaisuudessa on just se, minkä sä mainitsit. Katso itsekin verotilastoja. Ketkä siellä huipussa on? Yrityksensä myyneitä ihmisiä. Ja kaikki nämä, joista sä puhut, ainakin jos sä puhut näistä parista iloisista veronmaksajista ja sitten Peter Sarlinista, ne on kaikki myynyt yrityksensä. Toki ne on jäänyt niin hommiin, eri asemiin ja eri lailla, ja ne on nuoria miehiä, jotka tietenkin ne duunaa, mutta ne firmat on myyty yleensä amerikkalaiselle ostajille. Ja se ei ole hyvä asia, se kertoo jotakin Suomesta. No se kertoo siitä, että rahaa ei ole, pääomaa ei ole. Rahaa on vaikka kuinka paljon. No, se probleema on vaan se, ja tässä on ero Ruotsiin. Kun joku teknomiljonääri, joka on rakentanut firmansa Ruotsissa, toteaa, että pitäisi tehdä yksi rahoituskierros, eikä oikein viitsisi vielä niin kuin myydä sitä niin kuin kokonaisuudessaan amerikkalaiselle suuryritykselle, niin hänellä on niin kuin 2 vaihtoehtoa, joita Suomessa ei hirveän paljon ole. Ensinnäkin siellä on hirveän paljon sijoitusrahastoja, joilla on niin kuin konttori Tukholmassa, jonne on helppo mennä rupattelemaan ja katsoa, että minkälaista. Ja sitten Ruotsissa on näkyviä julkisia kapitalisteja, jotka sijoittavat tämmöisiin hommiin. Kyllä Suomessakin jokunen löytyy, mutta ei erityisen paljon. Ja koko se kulttuuri siitä, että sä työskentelet yhdessä myös vanhan rahan kanssa näissä projekteissa, puuttuu Suomesta lähes tyystin. Siinä on jokunen poikkeama, mutta muuten se puuttuu. Ruotsista on ihan arkipäivää. Suomessa ei ole paljon vanhaa rahaa. Suomessa on aika paljon vanhaa rahaa, ihan riittävästi näihin hommiin. Mutta se probleema on, että sitä vanhaa rahaa on ajettu täältä aika tehokkaasti pois. No se on tullut selväksi. Mennään metsäteollisuuteen. Sieltä häviää työpaikkoja. 10 työpaikkoja on häviämässä myös Uudeskolta Metsä Groupin Äänekosken tehtaalta. Ja tehtaan toimitusjohtaja kommentoi pari viikon takaista uutista näin. No kyllähän tämä on meille niin kuin kaikille tosi raskas, siis kertojille ja kuulijoille. Ja tietysti se, että kun me on hyvää työtä tehty ja parannettu toimintamallia toimintaamme, mutta että silti on niin kuin meistä jo riippumattomista syistä vähän tämmöiseen jouduttu, niin kyllä se harmittaa ja on murheellinen tilanne. Tehtaanjohtaja sanoo, että tehdas on kunnossa, siitä huolimatta tilanne on tiukka. Kuullaanko tällaisia uutisia lisää? Ikävä kyllä niitä kuullaan lisää. Kuinka paljon? Se on vaikea arvioida. Paperikoneita menee vielä kiinni. Paperia, ehkä jopa kartokikoneita menee vielä kiinni.
Probleemaan tässä on, että jos on vähän nyt ilkeä Metsäliitolle, niin tietenkin Metsäliiton osalta on ollut vähän jälkijättöistä tämä tehtaiden läpikäynti ja sulkeminen. Tosiasia on se, että useimpien paperilaatujen kysyntä on dramaattisesti digitalisoinnista johtuen laskenut ja siinä se oikeastaan on. Minulle suuri kysymys on se, että johtuen raaka-ainetilanteesta, niin täällä voi mennä yksi iso sellutehdas kiinni ja se on sitten jotenkin henkisesti ja minun mielessäni niin kuin vielä sitten suurempi asia. Kuinka todennäköisenä tämmöistä pidät, että sellutehdas menisi kiinni tai iso metsäteollisuuden tuotantolaitos? No varmasti joku pienempi sellutehdas. Nyt mä puhuin näistä niin kuin miljoonatonnin luokan vehkeistä. Probleema siellä on ennen kaikkea raaka-ainesaatavuus, joka Ukrainan sodan jälkeen vaikeutui, kun me ei enää tuoda Venäjän puuta. Ja kun sitten toisaalta meillä on tämä viherpipertäjät, jotka ja Luke, joka niin kuin jännittävällä tavalla saa Suomen niin kuin metsät päästölähteeksi, kun Ruotsissa ne on suuri nielu. Ja jos tällä lailla jatketaan, niin eihän tässä maassa hirveän paljon metsäteollisuutta tulee olemaan ja todellakin yksi iso sellutehdas voi mennä kiinni. No minkälaiset vaikutukset tällaisen ison metsäteollisuuslaitoksen sulkemisella sitten on Suomen aluetaloudelle sinne seudulle, missä näin ikävästi käy? No, se vaihtelee tietenkin, miten hyvin saadaan hoitoon. Kun UPM sulki Kajaanin paperitehtaan, niin mehän panostettiin hyvin paljon silloin siihen uusien työpaikkojen luontiin, ja se projekti onnistui. Mutta ikävä kyllä näinhän ei aina ole. Ja kyllähän sä voit ajaa tuolta pitkin Itä-Suomea ja katsoa, mitä on tapahtunut niille paikkakunnille, jossa on mennyt paljon metsäteollisuutta kiinni. Ei ne kaikki ole, niin kuin, ei kaikkialla ole mennyt niin hyvin kuin Kajaanissa. Voiko metsäteollisuus itse tehdä jotakin, jotta menisi paremmin, ja jos niin mitä? Tietenkin, mutta sulla on sama probleema tässä jopa niin kuin teknologiapuolella kuin mitä sulla on taloudessa yleensä. Ikävä kyllä on olemassa muita paikkoja maailmassa, jossa biologista kuitua, sellua, on edullisempaa tuottaa kuin Suomessa. Mä yritän yleensä kertoa ihmisille, että tiedättekö, että eukalyptuspuu kasvaa 25 metriin 9 vuodessa. Siellä sen koko plantaasin kiertonopeus on 10 vuotta, kun Suomessa kuitupuulle se on 40 vuotta ja siitä se jo hyvin yksinkertaisesti ymmärrät, että eukalyptuskuitu on erinomaisen paljon kilpailukykyisempää. Jopa sen hintatehtaalla on noin puolet siitä, mitä pitkäkuituisella suomalaisella sellulla on. Eukalyptus ei täällä kasva ja Venäjältä ei puuta tule, raaka-ainepula on, sanoit näin. Kuinka paljon Ukrainan sota, Venäjän vastaiset pakotteet ja itärajan sulkeminen, se, että puuta ei tule, niin on vaikuttanut metsäteollisuuden kannalta? Tietenkin on vaikuttanut valtavasti siihen. Kuinka paljon suunnilleen? Pystytkö arvioimaan? No, minkä sä haluat luvun? Sä katsoit itse luvun. Tuolla, että tehtaita menee kiinni ja niitä tulee menemään kiinni. Ei sillä ole mitään yksiselitteistä lukua kerrottavissa. Tosiasia on se, että raaka-aineen puutteessa niin tehtaita menee kiinni, mutta ne menee myös kysynnän tippumiseen. Jos sä yhdistät paperin kysynnän laskuun ja raaka-aineen saatavuuden, niin tietenkin siitä menee kapasiteettia pois. No viittasit äsken jo hakkuisiin. Viime vuonna Suomessa hakattiin 73,7 miljoonaa kuutiometriä runkopuuta. Pitäisikö nyt hakata enemmän metsäteollisuuden tarpeisiin, kun sitä puuta ei Venäjältä tule? Suomen metsät kasvaa 115-120 miljoonaa kuutiota. Euroopassa metsädirektiivi on sitä paras esimerkki, mutta ei mennä siihen. Euroopassa, jossa ei ole metsiä, niin metsiä pidetään jonkun tämmöisenä ihmeellisenä, myyttisenä niin kuin varana. Tosiasiahan on se, että meidän metsät kasvaa oikein kunnolla, ja jos me nyt käyttäisimme edes, sanokaamme, ei yli 100%, vaan jotain 80-90% tuosta kasvusta, niin metsäteollisuudella olisi enemmän raaka-aineita, meillä olisi enemmän työpaikkoja. No mä kysyn nyt taas lukua, paljonko pitäisi hakata, että olisi parempi olla? No mä luulen, että me voitaisiin kasvattaa meidän hakkuja. Nyt täytyy muistaa, että tämä on vähän syklistä. Hakkuutu menee ylös ja alas vähän kysyntätilanteen mukana. Mutta me voidaan helposti kasvattaa hakkuita 5%. 10% on mahdollista. Sä mainitsit itse, että on 73, sen päällähän tulee erinäisiä talouspuun käyttöjä ja muuta, joten mä luulen, että kokonaiskäyttö oli viime vuonna jossain 90-95 miljoonaa kuution välillä, mutta metsät kasvaa 115-120. Siellä sä saat jonkunlaisen käsityksen, mitä voi tehdä. No mainitsit Lukenkin tässä jo, niin siitäkin on pakko kysyä, kun tätä ilmastopolitiikkaa ja päästövähennyskeskustelua Suomessa käydään, niin se keskittyy juuri hiilinielujen ympärille ja Luonnonvarakeskuksen eli Luken laskelmat Suomen metsien hiilinieluista osoittautuvat ihan vääriksi vuonna 2022. Vuotta aiemmin maaperä oli muuttunut hiilinielusta päästön lähteeksi, näin sanotaan, silmät räpsyy siellä. Mitä ajattelet tästä suomalaisesta ilmastokeskustelusta ja näistä laskelmista? No kyllä mun mielestä viranomainen, joka tekee
tekee toisaalta tällaisia virheitä ja toisaalta niin ilmiselvästi ajaa jotain agendaa, joka on arvioitavissa vaan siitä, että he päätyvät aivan toiseen. Mikä se agenda on, mitä ne ajaa? Ne luulee varmasti tekevänsä hyvää. Ja se hyvä heidän mielestään on se, että Suomessa hakattaisiin metsää mahdollisimman vähän. Ruotsalaiset vastaavat viranomaiset ovat päätyneet aivan toisenlaisen tulemaan. Ja silloin mä sanon, että ehkä järkevää käyttää normaalia niin kuin arkijärkeä, niin kuin tässä. Luuletko sinä, Seija, että metsät ovat päästölähde? Mä en vastaa kysymyksiin tässä ohjelmassa. On se nyt, tämä on niin väärin. Kyllä sun nyt pitäisi tuohon vastata. Huolestuttaako sinua ollenkaan metsien monimuotoisuus? Se, että kun niitä metsiä hakataan semmoisiksi puupelloiksi, mä nyt tässä toistan näitä argumentteja, jotka eivät välttämättä ole omiani, mutta kuitenkin näin tehdään. Niin huolestuttaa, kun siellä ei ole niitä perhosia ja muita. Suomen metsät on moninaisimpia melkein Euroopassa. Meillä on sekametsää ihan valtavasti. Kävele itse metsässä ja katso, kuinka usein sä tuut tämmöiseen puupeltoon. Se on aika harvinaista. Onko? On. Ja kun sä kaiken lisäksi lisät tähän sen yksinkertaisen asian, että jos sä haluat kerätä hiilidioksidia tuolta ilmasta, niin kasvava, nuori tai keski-ikäinen puu on se, joka sitoo eniten sitä. Ikimetsä ei sido uutta hiiltä juuri ollenkaan, koska ne puut eivät enää kasva. Jotkut niistä itse asiassa rappeutuu ja päästää. Sieltä voi tulla vähän päästöjä, jos sä niin kuin annat metsän rappeutua. Me tarvitsemme hyvin hoidettua talousmetsää. No, Suomen ilmatieteen laitos yhdessä muun muassa maailman ilmatieteen järjestön kanssa tekee nyt sitten uudet laskelmat Suomen metsien päästöistä ja nieluista. Ja edelleen tämä suomalainen metsäkeskustelu, nielukeskustelu, päästövähennyskeskustelu keskittyy niihin nieluihin. Mihin se pitäisi keskittyä, jos se on väärä suunta? On se ihan hyvä varmasti, että joku laskee nielujakin. Mutta ratkaisevan tässä niin kuin ensisijaisen tärkeää suomalaisten kannalta on se, että meillä on työtä ja hyvinvointia täällä. Ja jos me tuhoamme ihan jokaisen bisniksen tästä maasta, toiset verotuksella, toiset metsädirektiiveillä, niin ei täällä ole hyvä asua. Eikä täällä ole hyvä tehdä TV-ohjelmia. Kovaa puhetta. Ei se sitä ollut. Tässä alkaa pikkuhiljaa loppua aika. Hiukan synkät ovat olleet nämä näkymät ja päivät ovat tuolla Suomen ilmastossa ulkona lyhyitä, synkeintä syksyä eletään. Missä päin maailmaa vietät perheesi kanssa syksyisin mieluiten aikaasi? No kyllä mukavinta on olla tuolla jossain Välimeren seudulla. Siellä on sekä sivistystä että vähän enemmän lämpöä kuin täällä. Mun vaimoni eilen oli googlannut jonkun säätilan siellä ja sanoi, että herranjestas, siellä on -3 astetta. Osoittautui onneksi, että hän oli painanut väärää nappia ja se oli väärä paikka. Mutta ei me liikutaan hirveän paljon syksyisin. Että me ollaan harva se päivä eri maassa. Mutta silloin, kun ei ole mitään muuta, joka vaatisi, kuten esiintymistä sun TV-ohjelmassa, niin silloin kyllä yleensä valutaan tuonne Välimerelle päin. Yleisradion televisio-ohjelma Olen vain juontaja. Kiitos haastattelusta, taloustieteen tohtori Björn Wahlroos. Hyvin paljon kiitoksia teille, hyvät katsojat, seurasta ja kaikille oikein hyvää viikonloppua synkeistä tunnelmista huolimatta.